Harmi, että Mika ei päässyt tänään tänne. Mulla on ihan samat asiat kuin mitä Mikalla olisi ollut. Et sisältöihin ei tule muutoksia, mutta ehkä olisi ollut kiva vaihtelua välillä kuunnella jotakin muutakin. Mutta jatketaan näin. Ja kyselkää sitten ihan keskeen esityksen. Saa nostaa kättä pystyyn ja kysellä, jos tulee kysymyksiä mieleen. Mä mietin, mä näytän tässä pari johdantodiaa, että alkaako mennä jo vähän liiankin alleviivaavaksi, mutta näytän joka tapauksessa. Kerrataan vielä. Tupakoinnin suosio on laskenut, mutta vanha tapa saa uusia muotoja. Sähkö, savuke, vesi, piippu, nuuska ja maailmalla ties mitä nikotiinitikkareita, joita nyt ei meillä ole. Mutta yhteinen nimittäjä on tässä. Ja tämä nyt edelleenkin vähän pohjistuksena siihen, että kun aiheena, että miten keskustellaan nikotiinituotteista, niin tosiaan keskustellaan niistä nikotiinituotteista. Eikä enää voida vaan puhua tupakkatuotteista. Tupakointi vähenee, mutta mites nikotiinin käyttö? Ja tämä en enää sano, se on jo ihan selvä juttu, että me ollaan kuultu tämä asia, että tupakkateollisuus pyrkii saamaan uusia käyttäjiä. Kun tarkoituksena on nyt puhua siitä, että miten kannattaisi keskustella, niin mä näytän teille yhden videon, joka on EHYT ry:n koulutyön teettämä video, jossa vähän, jota me käytetään semmoisena keskustelun herättäjänä. Itse asiassa hauska juttu, Tullilla oli myös tämmöinen tussitaikureiden tekemä video, niin päästiin nyt samana päivänä näkemään toisen ihan vastaavan tyyppisen videon. Päihdeilmiö. Se on nuoret. Ja se vaikuttaa myös siihen, mikä missäkin kulttuurissa on tavallista ja laillista. Oltinko me jossain tässä? Miksi ihmiset haluavat päihtyä? Syytä on paljon. Yksi kulttuuria yhdistävä asia on yhdessäolo. Päihteitä käytetään usein porukalla ja niillä voidaan paeta arkea, kapinoida sääntöjä ja odotuksia vastaan tai korostaa hyviä tuntemuksia. Esimerkiksi tupakkapaikalla on jonkun mielestä olla parhaat jutut. Ja toisen mielestä nuuskapurkin kierrättäminen on hyvä tapa valmistautua massiin. Arvoinpa samalla tulee miettineeksi nikotiinin alkuperäistä tarkoitusta hyönteisyyttynä. Meillä Suomessa yleisin päihde on alkoholi, eikä ihme. Onhan alkoholia Suomessa käytetty tuhansia vuosia. Siihen suhtautuminen on silti edelleen mustavalkoista. Yhdet sanovat juomansa alkoholia suruun ja toiset hauskanpitoon. Molempia tapahtuu, mutta yleisintä on kuitenkin yhdessä oloon liittyvä alkoholin käyttö. Iloisesta yhdessäolossa alkoholi on monella lipsahtanut myös ongelmaksi. Usein ongelmakäytön juuret ovat liian nuorena aloitetussa alkoholin käytössä. Sen sijaan kannabis ei ole Suomessa perinteinen päihde, vaikka se paljon puhuttaakin. Kannabiksen käyttö on Suomessa laitonta, vaikka lailliset alkoholi ja tupakka aiheuttavat myös paljon haittoja. Rikosrekisteriltä ei säästä edes legalized ajan pitäminen. Haitteiden käyttöä, ostamista ja myyntiä säännellään, koska niiden käyttöön liittyy haittoja. Terveysongelmat kuormittavat käyttäjän kehoa ja mieltä. Niiden kustannukset lankeavat lopulta yhteiskunnan maksettavaksi. Myös ympäristö kärsii lähellä ja kaukana. Päihteet voivat myös aiheuttaa erilaisia ongelmia ihmissuhteissa. Päihteet eivät ole yksinkertainen asia, ja siksi niistä on hyvä keskustella avoimesti. Tässä tuli ehkä vähän sitäkin, mitä joku ehkä lähtee, mutta joku puhui tuossa ennen taukoa siitä, että kun päihteiden käytöllä on myös hyviä puolia, jotenkin keskustella, että nekin täytyy keskustelussa vaan huomata. Nyt meni jo seuraava. Ja tosiaan, toi on semmoinen, mitä me ollaan käytetty keskustelun herättämisen pohjana. Oliko moni nähnyt jo aiemmin tämän videon? Joo, aika moni. Moni. Ja nyt vaikka mä puhun nikotiinituotteista, niin periaatteessa aika monessa kohdassa samat jutut pätee ihan mihin tahansa väitteeseen. No, miksi tupakoida? Sen takia, että se on monesti kiva. Sosiaalisuus ja vuorovaikutus muiden kanssa edelleen elää ja voi hyvin ajatus, että tupakkapaikalla kuulee parhaat jutut. Siihen liittyy myös nuorilla tämmöisiä oman ajan ottamisen merkityksiä, tupakkatauot. Esimerkiksi just siellä koulussakin lähdetään tupakkatauolle. Sehän on kiva tapa katkaista sitä arkea, ei ole muutakaan tekemistä. Kiva tapa siis lainausmerkeissä, meidän pitäisi keksiä nyt jotakin uutta siihen tilalle.
Ja sitten nuorilla myös ihan tämä tunteiden käsittely, että siellä on tämmöinen hermosavuajatus myös voimissa. Sano muuten Seppo, jos vaan meinaan vetää liian pitkäksi, kun tässä ei ole kelloa. Mutta pähkinänkuoressa niin, että nuorten tupakointi on sosiaalista, se on toiminnallista ja liittyy usein siihen ympäröivään toimintakulttuuriin. Ja sen mukaan siihen pystytään myös vaikuttamaan. No sitten vähän tätä riippuvuusasiaa. Tupakoinnin aloittaminenhan ei yleensä ole harkittua, vaan siihen ajaudutaan vähän puolivahingossa. Kukaan ei suunnittele tupakointia aloittaessaan tai niitä kokeiluja tehdessään, että aikoo tupakoida koko loppuelämänsä. Monet pitää sitä semmoisena nuoruusajan juttuna, joka jää sitten valitettavan usein kuitenkin pitemmäksi aikaa päälle. Mutta tie siihen varsinaiseen fyysiseen riippuvuuteen ja usein siitä pois kulkee psyykkisen ja sosiaalisen kautta. Et fyysisen riippuvuuden lisäksi puhutaan psyykkisestä ja sosiaalista riippuvuudesta riippuvuuden lajeina. Ja myös fyysinen riippuvuus koetaan usein psyykkisinä ja sosiaalisina tunteina. Et monesti kun nuoriltahan kysyy tätä, että no koetko, että olet fyysisesti riippuvainen nikotiinista, niin aika useinhan se vastaus on, että en. Että se on vaan se tapa. Totuus voi olla toinen, mutta nuoret monesti usein mieltää sen itse niin, että he eivät välttämättä ole riippuvaisia siitä aineesta. Osalla on eri tavalla. Vaikka toki se fyysinen riippuvuus usein sillä taustalla on, mutta onko se välttämättä kaikkia niitä nuoria puhuttelevin muoto puhua aiheesta. No vähän näkökulmia siihen keskusteluun. Tosiaan nuoret ei nikotiinituotteiden käytöllä hae niitä haittoja, vaan sillä haetaan tosiaan positiivisia tuntemuksia. Ja sitten mikä on aika keskeinen juttu, niin ihmisillä on tarve tuntea olevansa osa jotakin ryhmää, ja monesti sen tupakoinnin ympärille luontevasti muodostuu niitä ryhmiä. Ja sitten vielä yhtenä pointtina tuossa tuo, että mielialan ja tunteiden säätelyä ei opita yksin. Mitä kasvattaja voi tehdä? Mä edelleen sanon, jos haluatte huuella sieltä väliin jotakin, niin antakaa tulla vaan. Nämä on semmoisia, mitä mä mietin, että kasvattaja voisi tehdä. Aikuinen on nuorten ryhmien johtaja. Ollaan monenkin otteeseen mainittu tuo tupakkapaikan tunnelma. Niin pystyisikö se aikuinen jotenkin tuomaan sen tupakkapaikan tunnelman sinne omaan ryhmään, esimerkiksi siellä koulussa? Ja sitten toisaalta se hyvä ryhmä vahvistaa myös yksilöllisyyttä. Aikuinen on esimerkki, ihan kuka tahansa aikuinen, ihan tavallisena aikuisena. Ja hän voi myös ottaa kantaa siihen, mikä on oikein. Sitten me aikuiset ollaan vastuussa päihdekasvatuksesta ja siitä, mitä me sillä saavutetaan. Ja sitten toisaalta taas omat lähtökohdat tehdä sitä päihdekasvatusta on tunnettava. Että avaimet siihen sen kommunikaation onnistumiseen on kasvattajalla. Mulla jotenkin koko ajan tulee mieleen se esimerkiksi se ammatillinen oppilaitos toimintaympäristönä, mutta Matleena tosiaan seuraavaksi sitten kertoo siitä erityisesti. No keskustelun helpottamiseksi. On tärkeää, että on selkeät säännöt. Kaikki tietää, että mikä on ok ja mikä ei. Ja mikä on myös tosi tärkeä juttu, niin on yhtenäinen linja. Se, että kaikki keskustelee aiheesta ja erityisesti kaikki puuttuu samalla tavalla tähän asiaan. Monesti kouluympäristössä esimerkiksi oppilaat tietää, että kuka opettaja ei puutu tupakointiin ja kuka puuttuu. Siinä vähän vetää ehkä jo kollegan jalkojen alta sitten mattoa. Ja sitten, mikä olisi keskeistä, niin pystyä tarjoamaan jotakin vaihtoehtoa. Että nikotiinituotteiden käytöllä täytetään jotain, tuossa nyt lukee tyhjiötä elämässä, mutta et esimerkiksi vaihtoehto sille, että lähdetään yhdessä sinne tupakalle, niin voisiko se ollakin jotakin muuta. Ja sitten mä puhun tässä nyt aika paljon tupakkasosiaalisuudesta, mutta mä itse asiassa mietin, että nuuskan käyttöönkin kyllä varmasti liittyy jollakin lailla se sosiaalisuus, että kyllähän sitä yhdessä käytetään sitä nuuskaakin ja myydään ja välitetään sitä toisille, että siihen, se on vähän erityyppistä, mutta kyllä mä sanoisin, että siihenkin liittyy tuo sosiaalisuus. No sitten tämmöinen yksilöllisen kohtaamisen huoneen taulu. Se on tämmöisiä kauniita ajatuksia. Yksilöllisyys on ihmisyyttä, ei tarvitse olla muuta kuin on. Mä tunnistan täältä mun toinen kollega, on kirjoittanut tänne näitä lauseita, niin heti tunnistaa, että kenen kynästä on.
mutta että asia on kuitenkin hyvä. Pidä keskusteluyhteys auki, anna nuoren sanoittaa asiansa itse. Tämä on tosi tärkeää. Ja sitten se, että ei lähetä siihen moralisointiin, eikä vedottaisi niihin ulkoisiin seikkoihin. Ja tässä nyt on esimerkiksi laitettu tuo sun iässä, se on vielä helppo lopettaa. Ja sitten mahdollisuuksien mukaan olisi tosi tärkeää, jos pystyy perehtymään jokaisen nuoren henkilökohtaisen tilanteeseen yksilönä ja antamaan siihen sopivia neuvoja. Mutta ehkä niin kuin kaikista tärkein juttu on tuolla viimeisenä, että osoitetaan aitoa kiinnostusta ja välittämistä. Joo, huutele. Anna tulla. Katsotaan, perunko mä tämän. Toi oli tosi tärkeä asia. Hyvä, että nostit sen esille. Aivan mahtava argumentti. Mä itse asiassa monesti mietin niin kuin erityisesti nuorten kohdalla, että onko se välttämättä aina hyväksi se, että me puhutaan niin paljon siitä, että kuinka vaikeaa se tupakoinnin lopettaminen on. Että pitäisikö puhua enemmän siitä, että se kyllä onnistuu. Koska kyllähän se onnistuu. Olisiko joku muu halunnut sanoa tähän väliin jotakin? Mä keräsin tähän tämmöiset taulukot siitä, että mikä on tehokasta ehkäisevää päihdekasvatusta. Ja tuo ehkä liittyy vähän siihenkin keskusteluun, mitä tuossa ennen taukoa käytiin. Harmi, että Tiina lähti. Mä vielä jäin jotenkin miettimään, että jos mä olisin hoksannut, niin mä olisin heti äsken sanonut, että se, mihin me perustetaan meidän työn, niin on aika paljon toi ehkäisevän päihdetyön laatutähti. Sen periaatteiden mukaan me toimitaan. Ja sitten mulle tuli mieleen, Preventiimillä on semmoinen aika tosi hyvä opas nimenomaan nuorisoalan ehkäisevään päihdetyöhön. Mä en muista ihan tarkkaan, mikä sen nimi on, mutta se varmasti löytyy googlaamalla. Se on semmoinen violettiopas. Oikein hyvin koottu yhteen siitä, että mikä on nimenomaan nuorisoalalla toimiessa keskeistä. Mutta mä jätän nyt on kannattaa välttää puolen käsittelemättä ja käydä sen sijaan läpi tuota kannattaa suosia. Vähän menee kertauksen puolelle, mutta ehkä sitä ei voi oikeasti liikaa painottaa, että kuinka tärkeää se nuorten parissa toimiessa on se keskustelu. Keskustelu ja sitten, no tässä lukee, että oppilaiden osallistaminen, mutta siis nuorten osallistaminen. Ja tässä tulee vähän tuotakin, mitä Terttu tuolta sanoi, että oppilaiden vuorovaikutustaitojen, itsetunnon ja terveysosaamisen vahvistaminen ja pystyvyyden tukeminen. Mutta mikä on tosi tärkeää, tämä on ehkä ollut nyt vähän tämmöinen yksilökeskeinen tähän asti tämä mun esitys, niin tuolta erityisesti nyt nostaisin tuon ryhmähengen ja kouluviihtyvyyden vahvistamisen, tai oli se nyt viihtyvyyttä missä tahansa toimintaympäristössä, missä nuoria on. Joo. Just näin. Aivan mahtava idea. Enkä voi olla nyt sanomatta tässä, kun meillä on EHYT ry:llä on tämä smoke free -toiminta, niin me myönnetään toisen asteen oppilaitoksille tämmöistä savuton koulutoimintatukea. Ja siinä on itse asiassa parhaillaan haku menossa. Me ei puhuta mistään kauhean isoista rahoista, mutta kuitenkin, että me tuetaan semmoista toimintaa, jossa opiskelijat itse suunnittelee tämmöisiä vaihtoehtoisia toimintatapoja. Smokefree.fi, kannattaa käydä tsekkaamassa. Siellä on tammikuun loppuun asti se haku auki. Et voi saada ihan tämmöistä rahallista tukea ja tietenkin arvostetaan sitä pitkäjänteistä työskentelyä. Mutta joo, hyvän ryhmän vaikutusta ei voi kyllä vähätellä tässäkään asiassa. No sitten meidän tehtävä on totta kai kertoa niistä päihteiden vaikutuksista, emme voi niistä olla puhumatta. Mutta varsinkin kun puhutaan niistä seurauksista, mitä siitä seuraa, niin etenkin kun nuorten kanssa työskennellään, niin kannattaa painottaa niitä lyhytaikaisia vaikutuksia. Et aika monesti nuoret ajattelee, että on kutakuinkin kuolemattomia, tai ainakin se on vielä hyvin kaukasta, että tulee sairaaksi tai vanhaksi.
Ja sitten tosiaan tuo pitkäjänteisyys, että se teema otetaan puheeksi eri tilanteissa, että se ei tarvitse mitään erityistä areenaa sille, että puhutaan tupakkatuotteista, vaan näistä ehkäisevän päihdetyön teemoista voi puhua niin kuin eri tilanteissa. Mutta sitten kun mennään tuonne lainausmerkeissä sääntöpuolelle, niin se vaan on ihan hirvittävän tärkeää, että eri tahot puuttuu johdonmukaisesti siihen tupakointiin, tupakointikokeiluihin ja käyttöön, ja ne kiellot on selviä, ja samoin seuraamukset. Madleena ja Seppo tulee vetämään tuossa vähän ryhmätyötä, ja vähän siihen liittyen mä tässä nyt näytän yhden dian siitä, että mitä tupakoimattomuutta tukeva kasvatus voisi olla nimenomaan yläkoulussa. Tupakoimattomuutta tukeva kasvatus yläkouluissa antaa oppilaille mahdollisuuden keskustella nikotiinituotteista eri näkökulmista ja omista kokemuksista käsin. Et tosiaan siihen voi siihen keskusteluun tuoda tosi paljon erilaisia näkökulmia, esimerkiksi sitä ympäristönäkökulmaa, tupakkateollisuuden näkökulmaa. Ihan aika rajattomasti siihen pystyy niin kuin erilaisia näkökulmia tuomaan, että sen ei tarvitse olla sitä yhtä ja samaa aina. On tärkeää välittää oppilaille tietoa, niin kuin äsken tuossa jo sanoin, mutta erityisesti yläkoulussa tämä korostuu. Tietoa niistä tuotteista ja niiden vaikutuksista, erityisesti nuuskan ja tuon sähkösavukkeen suhteen, niin tuntuu olevan vielä aika huono tietopohja. Mutta mikä on tosi tärkeää, niin vahvistaa oppilaiden itseluottamusta, tunnetaitoja ja kykyä seistä sen oman mielipiteen takana. Ja sitten mun mielestä tämä on myös aika tärkeä juttu, niin mitä kuultiin tuossa Kristiinankin esityksessä, että minkälaista tämä sähkösavuken markkinointi esimerkiksi on, niin valmiuksia suhtautua kriittisesti siihen mediassa rakennettavaan kuvaan nikotiinituotteista. Se on keskeistä siellä yläkoulussa. Ja sitten täytyy myös pystyä tarjoamaan tukea tupakoinnin ja nuuskan käytön lopettamiseen. Ohjaus sinne terveydenhuoltoon. Mä näytän, nämä on pikkusen nyt kertausta, mä ihan nopsaan näytän nämä diat, että mikä se nikotiinituotteiden käyttö yläkoulussa ja lukiossa on. Tämäkin nyt vähän pohjustuksena tuohon tulevaan ryhmätyöhön. Eli tältä näyttää tilastot sen suhteen, että minkä verran käytetään nikotiinituotteita päivittäin. Tämä on tosiaan kouluterveyskyselystä peruskoulun 8- ja 9-luokan oppilaat. Eli keltainen palkki on nuuskaa ja vihreä palkki on tupakkaa. No, luvut on ollut 2015, 9 ja 4. Tästä nyt mainittakoon sen verran, että tässä on siis tytöt ja pojat molemmat. Että nuuskan käyttöhän nyt on edelleenkin aika paljon poikien hommaa. Tosin näyttää siltä, että tytötkin on sen löytämässä. Ja sitten taas kun mennään sinne lukiopuolelle. Tämä on siis lukio, ei ammatillinen oppilaitos, vaan nimenomaan lukio. 6% tupakoi päivittäin ja 4% nuuskaa päivittäin. Eli tässä huomaa, että itse asiassa yläasteella tupakoidaan enemmän kuin lukiossa. Nuuskalukema taisi olla sama, kyllä. Sähkösavukkeen suhteen nuo kokeilut on tosi korkealla tasolla. Terveystapatutkimuksen materiaalia. 18-vuotiaita kun katsoo, niin siellä alkaa lähes puolet on kokeillut. Joo, siinä ne. Mainitsen vielä, kun edustan tässä ehkäisevän päihdetyön EHYT ry:tä, että jos ehkäisevän päihdetyön asiat kiinnostaa, niin kannattaa tilata tämmöinen Tsemppaajat-uutiskirja, missä on meidän ajankohtaisia kuulumisia. Ei rasita kauheasti sähköpostia tulevaan 5 kertaa vuodessa, ja siihen on koottu siis muiden toimijoiden ajankohtaiset asiat myös. Jes, sitten on areena vapaa keskustelulla.